Hei, olen Seppo Välinen, Vaasan kaupunginteatterin 80-vuotisjuhlamusikaalin ohjaaja. West Side Story on yksi kaikkien aikojen tunnetuimmista ja rakastetuimmista musikaaleista. Musikaali täyttää tänä vuonna 65 vuotta, joten me juhlimme yhdessä. Tämä monen sukupolven tuntema musikaali oli aikanaan radikaali ja muutti musikaaliajattelua. Musikaali antoi äänen kaupungin sykkeelle nuorille kaupunkilaisille, eikä sen tarina ollut siloiteltu. Ja kuinka ajankohtainen tämä musikaali on yhä tässä meidän ajassamme? West Side Story -musikaali tunnetaan kahdesta elokuvaversiosta, upeasta ja monipuolisesta musiikista ja vauhdikkaista tanssinumeroista. Ahvaa musiikkia ja näyttäviä koreografioita on luvassa myös tässä meidän Vaasan kaupunginteatterin versiossa. Ja suurinta tässä on sen väkevä tarina. Kertomus kahden jengin tulisista yhteenotoista ja riipaisevan kaunista rakkaudesta näiden jengien keskellä. Tämä kaupunkisinfonia asettaa meidät pohtimaan, kuinka me kohtaamme itselle tuntemattoman. Miten me annamme toisen juurtua uuteen kotimaahan? Millaiset kadut me annamme seuraaville sukupolville? Ja voittaako rakkaus vihaan? Minä toivotan kaikki katsojat tervetulleeksi suurien tunteiden pariin, ikonisen musikaalin huumaavaan maailmaan. Tämä on musikaali, joka kannattaa kokea.